Tervehdysosaosta valmistuva opiskelija. Tällä videolla mä kerron sulle eri mahdollisuuksista, mitä voit tehdä, kun koulu loppuu ja kun sä valmistut. Mutta ihan aluksi, onneksi olkoon. Sä oot tehnyt tosi ison työn, hankkinut itselle ammatin ja toisen asteen tutkinnon. Ja se on asia, josta kannattaa olla ylpeä ja se avaa sulle myös paljon mahdollisuuksia tulevaisuuteen. Tämän koronapandemian vuoksi me ei valitettavasti voida tänä keväänä järjestää perinteistä valmistujaisjuhlaa, mutta toivottavasti nähdään meidän etävalmistujaisjuhlassa toukokuussa. Ja elokuussa, jos tilanne sallii, niin sitten pidetään ne perinteiset valmistujaisjuhlat yksiköissä. Oletko muuten käynyt vastaamassa jo AMIS-palautteeseen ja kertonut sun oman mielipiteen tästä koulutuksesta? Jos sulla on jo työpaikka, niin hieno juttu. Huolehdithan, että oot tehnyt työsopimuksen sen sun työnantajan kanssa ennen niiden töitten aloittamista. Tällöin teille molemmille on selvää, mitä te olette sopinut esimerkiksi työajoista ja palkasta. Ekana työpäivänä otan mukaan myös verokortti ja tilinumero sitä palkanmaksua varten. Sun kannattaa ehdottomasti liittyä jäseneksi myös työttömyyskassaan, koska sitä kautta sä saat ansiopäivärahaa mahdollisen työttömyyden varalta. Sä voit harkita myös ammattiliiton jäsenyyttä, josta saa myös muuta tukea työelämän eri tilanteisiin. Jos sulla on osaamista, yritysidea ja haluat työllistää itsesi, niin silloin yrittäjyys voi olla myös sun juttu. Yritysideoita voi testata esimerkiksi uusyrityskeskuksessa, jossa saa ilmaista yritysneuvontaa. Ja myös näistä paikoista sä saat tukea ja apua yritystoiminnan suunnitteluun. Jos sulla ei ole vielä työpaikkaa, niin ilmoittaudu työttömäksi työnhakijaksi TE-palveluissa. Tämä on tosi tärkeää, koska muuten sulle ei voida maksaa työttömyysetuutta. Jos sulla ei ole vielä sitä työpaikkaa, niin älä lannistu. Huomioi myös, että kaikki työpaikat ei ole julkisessa haussa. Eli sä voit itsekin ottaa yhteyttä niihin yrityksiin, joissa sä haluaisit työskennellä. Tarkista myös, että sulla on CV ajan tasalla. Jos susta tuntuu, että sä et tiedä mitä tehdä tai minne mennä, niin muista, että tämmöisissäkään tilanteissa ei tarvitse jäädä yksin. Sä voit ottaa yhteyttä vaikka näihin paikkoihin, josta varmasti saat apua niiden omien jatkojen miettimiseen. Tärkeää on, että oot aktiivinen ja teet jotain. Sä voit vaikka panostaa harrastukseen tai kokeilla vapaaehtoistyötä. Ammatillinen toisen asteen tutkinto antaa sulle yleisen jatko-opintokelpoisuuden. Eli sä voit jatkaa sun opintoja ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa. Jos olet hakenut korkeakouluopintoihin jo tänä keväänä, niin odota rauhassa ne pääsykokeiden tulokset ja sitten muista ottaa se opiskelupaikka vastaan, jos sen sait. Mikäli et tällä kertaa päässyt sisään, niin yritä uudestaan ja muista, että korkeakouluihin tulee myös lisähakuja ja syksyn yhteishaku, jossa haetaan tammikuussa 2021 alkaviin opintoihin. Avoimet korkeakouluopinnot on myös hyvä väylä tutustua korkeakouluopintoihin. Tässä videolla tuli nyt tosi paljon asiaa, mutta sä voit aina palata tähän ja nämä videolla esitetyt linkit löydät tämän videon yhteydestä. Mä toivon sulle oikein hyvää kevään jatkoa ja mielenkiintoista matkaa kohti sun näköistä tulevaisuutta. Osao. Kaikki on mahdollista.